200 metriä vauhtiin ja Kristian Salo aloittaa erittäin hyvin sama ulkoradan Erik Kannerpää. Ja loppusuoran tulee Kristian Salo johtaa tässä vaiheessa. Ja tasainen rintama. Tämä on Kristian Salo, kakkosena Erik Kannerpää. Seiväspaikalla rima nousee 4.60. Hyppyvuoroon Einari Välimäki. Ja toinen mukana olija kilpailussa Suomen Viktor Östman, eli seiväspaikalla pojat on hoitaneet kaksoisvoiton kotiin. Ja 200 pisteet Suomelle 6-5. Kiekkokisa on käynnistynyt, käydään ensimmäistä heittokierrosta.